Joo, eli nyt huomenta vaan. Eli nyt se olisi sitten tiistai, alkaisi taas arkinen aherrus nyt vastata. Joo, tuossa piti sanoa, että meinas tulla pannit siitä, kun mä laitoin sen videon, missä oli lahjoitusvideo, mikä oli, että tulee hyvälle tuulelle siitä. Kun tuli sitä lahjoituspakettia, niin meinas tulla pannit sen videon takia. Kun taustalla vähän pörähtää jotain muuta, mikä ei kuulu videoon, niin kyllä YouTube on sellainen pilkun viiraaja, että huhhuh. Voi sanoa, että on kyllä niin pilkun viiraaja, että ei mua... Mä en sitten huomannut, kun sit kun vasta joku mainittiin, niin sitten mä vastasin, että aha, taustalla näkyy jotain sopimatonta, niin sitten siitä tulee melkein pannit, kun ne vieraa pilkkua ja katsoo niin saatan tarkoittaa, että toi ei kuulu joukkoon, toi ei kuulu joukkoon, ja heti kyylätään ja kyylätään, niin on se niin perseestä. Siitä ei sen enempää. Ja lähdetään testailemaan. Ja sitten voi sanoa, että on niin saatanan nihkeä olo, kun on niin kuiva ilma, ja sitten vielä kun on niin tulinenkin olo. On niin mahassa Maha on niin kuralla, että huhhuh, kun tuli syötyä tulisia sipsejä niin saatanasti ja popcornipussia, mitä tuommoista, niin kyllä on niin tulinen olo, ettei ole mitään rajaa, kun mahassa kiertää. Joo, meinas, joo, eli kahvi ja sitten nyt testataan sitten tällaista juomaa testataan nyt, että katsotaan, ettei tässäkään videossa ole mitään sopimatonta, ettei vaan tuu sitten sitä. Että ne sulkis kanavan, mutta maistetaan. En ole aikaisemmin maistanut tällaista. Ihan kuin taisi jotain mehutiivistettä. Ihan kuin taisi jotain pelkkää. Mitä hittoa tää on? Sanotaan semmonen niin kuin mehutiivistettä, jossa pikkusen maistuu kahvi. Joo, jälkimakuna on semmonen pieni kahvin vivahde. Ja sitten on semmoista pelkkää, niin kuin jotain saikutin pelkkää mehutiivistettä. Sanotaan 2/5. On kyllä aika, on semmonen oikea. Joo, ei mikään hyvä mun makuun. 2/5. Ei oikein on mun makuun tämä energiajuoma. Joo. Joo, ja näytetään sitten, joo. Sitten kun mä joudun poistamaan sen lahjoitus, mikä oli 23 minuuttia, mitä se nyt kestikään, niin jouduin sen poistamaan, niin mä näytän sitten siitä, että tällainen oli se yksi kortti, mikä mulle tuli. Niin, ja täällä luki, että PS haista sitä. Joo, ei sen enempää siitä systeemistä, eli joo. Katsotaan, tehdään äkkiä tää video, ettei sitten keritään tää uppimaan tässä aamulla, kun tässä aamulla on niin saatana lyhyt aika, ettei kaikki oikein mitään touhua, niin joo. Eli ei tässä sen kummempaa, että hyvää huomenta vaan kaikille, ja tästä se alkaa taas arkinen aherrus, ja se olisi tiistai, näihin tiistain aamun tunnelmiin täältä tähän.